Hello kaikki! Tänään olisi uuden 24H-haasteen aika. Eli siis tänään syödään vain pyöreitä ruokaa. Mä ajattelisin silleen, että pyöreiksi lasketaan kaikki, mikä on silleen ympyrän muotosta. Että sen ei tarvi olla mikään pallo. Eli mä voin syödä tänään kaikkea, mikä on jotenkin ympyrän muotosta. Mun muu perhe on taas vaihteeksi. Jossain mökillä. Kai. Ja mä oon täällä kotona nytten kahdestaan Evelinan kanssa, joten mulla on nytten vapaat kädet päättää, että mitä pyöreitä mä oikein voin syödä. Nytten mulla on ihan kauhea nälkä, koska mä nyt en löytänyt meiltä valmiiksi mitään pyöreitä aamupalaa. Joten ei kai tässä auta muuta kuin lähtee vaan kauppaan ostelemaan pyöreä aamupala ja muutkin pyöreät ruuat. Niin nyt on kaupasta tultu ja mun aamupala hetki. Mä syön pyöreitä ruisleipää ja me otettiin tosi tumma reissumies. Ja nimenomaan tää tosi tumma on mun mielestä super hyvää, koska se ei maistu niinku tummemmalta, vaan se on niinku enemmän makeempi. Kommentoi mut alas, että tykkäät sä enemmän ruisleivästä vai vaaleasta leivästä. Ja siihen päällähän mä saan laittaa juustoa, koska tää on pyöreitä, ja kurkkua, koska tästä voi leikata pyöreitä viipaleita. Ja sit mulla on vielä jogurttia. Mä otin nyt vaan tällaisen mansikkajogurtin. Ja sit kun mietin vielä, että mitä pyöreitä oikein voisi keksiä, niin mulle tuli mieleen tällaiset suklaamuro-asiat. Kuten huomaatte, niin he ovat pyöreitä. Ja mä ajattelin, että mä saan tässä videossa kuitenkin juoda ihan normaalisti, koska no se nyt ei saa tulla pyöreitä. Ja tää on muutenkin, että syödään 24H pyöreitä ruokaa, joten... Mutta nytten syödään! Siis mä äsken vähän niinku nukahin. Hups. Tai siis mulla iski vaan hirveä väsymys ja sit mä päätin ottaa päikkärit. Ja nyt kello on vähän niinku 3. Syödäänkö ruoka? Joo, liian syy. Nytten ruuaks me syödään lihapullia. Ja niitten kanssa uusia perunoita. Nyt yritetään valkata mulle niinku mahdollisimman pyöreät perunat. Toi on aika pyöreä. Ja tää. Oho! Ups. Ei! No niin. Sitten me ostettiin porkkanaa. Et sitten mä voin pilkkoa tohon ruuman kaveriksi. Ja kattokaa, miten pikkusia nää on. Ja mä leikkaan noista semmosia ympyröitä, niin sitten mä saan syödä niitä. Ja sitten myös tästä kurkusta mä voin leikata semmosia pyöreitä ympyröitä. No niin, tässä on nyt mun pyöreä ruoka, joten nytten syödään. Siis mä just huomasin, että mä luultavasti leikkasin just jollain veitsellä tai jollain mun sormeen. Ja mä en edes huomannut mitään. Mutta ei se haittaa. Me tultiin tossa pari päivää sitten mökiltä. Ja niiden mökkitavaroiden takia mun huone on nyt ihan sotkunen. Joten mä ajattelin, että nyt voisi olla ihan hyvä vähän siivota sitä. Ja samalla voisin vähän sen myöskin imuroida.
Kello on kohta jo 6 ja mä äsken tässä meidän pihaterassilla söin sellaisen donitsin. Ja sitten kun meillä oli mansikoita, niin mä koitin valita niistä kaikista sellaiset pyöreimmät. Ja mun mielestä noi kaikki on silleen sen verran pyöreitä, että mä voin niitä syödä, joten... Jee, oli hyvää! Kerro muuten kommenteissa, että tykkäät sä enemmän mansikoista vai mustikoista? Mä ajattelin, että mä voisin nyt mennä katsoa jotain sarjaa tai jotain videota, en vielä tiedä. Ja samalla syödään irttareita! Me lähdetään Evelinan kanssa kohta tällaiselle ilta kautta yö kävelylle Mikkelipuistoon. Et me tosiaan kävellään sinne ja takas. Ja sit siellä on semmonen kiva paikka, missä on kukkia ja kaikkea kivaa. Niin. Ajateltiin koittaa ottaa sinne parit kuvat. Ja sitten otetaan sinne eväks tämmönen. Ja näähän on totta kai pyöreitä. Sitten koska meillä menee sille niin myöhään, niin mä ajattelin, että mä otan vähän niinku iltapalan mukaan silleen takastulomatkalle. Eli mä otan taas sitä pyöreitä ruisleipää. Ja nää sinne väliin taas. Sitten me osittiin myös viinirypäleitä. Niin näitä siihen mukaan, niin kyllä hyvä tulee. Musta tuntuu, että tästä videosta tuli jotenkin tosi herkkupainotteinen. Siis mä en oikein mennyt keksiä niinku mitään sellaista terveellistä pyöreitä syötävää. Niinkun... Ei mitään. Joten kerro sä tuolla kommenteissa, että mitä muuta sä oikein olisit keksinyt ja mitä pyöreitä sä olisit syönyt tämän päivän aikana. Ja kerro myös, että kumpi tulee päälle, kinkku vai juusto. Nyt meillä on tässä joku tunti 20 minuuttia kävelyä, joten mä syön nytten mun pyöreän iltapalan. Ja sitten kotona menen varmaan aika lailla suoraan nukkumaan, koska mä oon ihan poikki. Oot sä? Olen. Muista tosiaan laittaa mun kanava tilaukseen ja katsoa mun muita 24H-haaste videoita. Linkki löytyy kuvauksesta. Kerro tuonne kommentteihin, että mitä sä tykkäät näistä Anniinan 24H-haasteista ja kerro vaan, että haluatko siitä lisää. Kiitos sulle, koska katsoit tän videon ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Hei, mäkin tarvitsen lihapulloa. Ai niin! Mäkin ajattelin syödä tänään.